ja paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Edelleen pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies. Odotetaan hetki aikaa, että ministeri tehtiin aitioon. Niin. Ja nyt uusi yritys, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, otetaan uusiksi. Julkisuudessa on esiintynyt tietoja sekä nauta- että sikatalouden kannattavuuskriisistä Suomessa. Samaan aikaan käydään keskustelua lähellä tuotetun puhtaan ruoan puolesta ja kotimaisuuden suosimisesta. Käytäntö vain on usein toinen. Kannattavuutta heikentää EU:n taholta tulevat millintarkat määräykset, joita meillä valvotaan pilkun tarkasti. Tuottajahinnat ovat halvempia kuin Tanskassa ja Saksassa, joissa esimerkiksi sianlihatuotanto on teollisuustoimintaa. Suomessa sikatalous on vielä perheviljelijätyyppistä verrattuna suuriin tuottajamaihin, ja meillä voidaan syödä puhtaasti ruokittua ja laadullisesti tervettä sianlihaa. Arvoisa ministeri, mitä hallitus aikoo tehdä suomalaisen lihatalouden kannattavuuden parantamiseksi ja tuotannon kannalta haitallisten ja tarpeettoman byrokratian vähentämiseksi? Ja kysyn vielä, vieläkö löytyy kotimaista kinkkua joulupöydissämme? Ja ministeri Koskinen. Arvoisa puhemies, jos aloittaisiin viimeisimmästä osiosta, kukaan nyt ei pysty tietämään, onko kotimaista kinkkua, toivottavasti ja todennäköisesti on, mutta tässä on vielä sen verran matkaa joulun, ettei kukaan tiedä paljonko porsaa tehtiin kasvamaan siihen mennessä. Mikä tulee sikatalouden kannattavuuteen, sikatalouden kannattavuus on pitkään heikossa tilanteessa ja ainoa keino, millä se kannattavuus voisi parantua, on se, että markkinahinnat nousisivat. Tämän vuoden aikana on pikkusen parannusta tullut, sanotaan ehkä noin 5-7 senttiin kilolta on tuottajahinta noussut, mutta edelleenkin se on aivan liian alhainen ja alhaisempi kuin monissa muissa kilpailijamaissa. Et toivotaan, että kotimaiset kuluttajat kysyvät entistä enemmän kotimaista sianlihaa, se näkyisi myös näissä tuottajahinnoissa. Kannattavuutta myös pikkuhiljaa ehkä parantaa se, että arvioiden mukaan tänä vuonna pitkästä aikaa kotimainen kysyntä on suurempaa kuin kotimainen tuotanto, ja yleensä nyt markkinataloissa sen pitäisi jollakin tavalla näkyä hinnoissa, toivottavasti myös näissä tuotteissa. Mikä tulee tähän byrokratia-asiaan, niin EU-maatalouspolitiikan uudistuksen yhteydessä pyrimme kaikilla mahdollisilla tavoilla kyllä keventämään byrokratiaa. Ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies. Suomalaisista tiloista valtaosa täyttää jo nyt kaikki EU-direktiivien vaatimukset. Sen sijaan EU:n jäsenmaista tähän yltää vain puolet, lisäksi kaikista maista ei ole saatu edes tietoja. On syytä epäillä, että näissä maissa asiat ovat retuperällä. Saksassa varastoitu dioksiiniliha on aiheuttanut Euroopan markkinoille ylitarjontaa, mikä laskee Suomenkin tarjottavan sianlihan hintaa. Missään muualla maailmassa ei ole niin kattavaa sikatalouden seurantaa kuin Suomessa, joten eettisestikin suomalainen liha on parasta, mitä maailmalla on saatavissa. Arvoisa ministeri, kysynkin. Lihatuotannossa olemme myös EU:n yhteismarkkina-aluetta ja kysyn, miten Suomessa pystytään valvomaan meillä myytävän ulkomaisen lihan tuotanto-olosuhteet, lääkkeiden käyttö ja lihan puhtaus? Ministeri Koskinen. Niin, arvoisa puhemies, tietysti jokainen maa noudattaa samalla tavalla EU-määräyksiä. Jokainen maa vastaa siitä, että valvonta suoritetaan sen mukaan, mitä on tehty. Ja tätä tietysti valvontaa ajan tasalla sen mukaan, mitä EU määrää, niin sitä myös EU valvoo. Ja Suomessa tietysti elintarviketurvallisuusvirasto vastaa tästä asioista. Ja myös viranomaisilla EU-tasolla on yhteisiä kokouksia, käydään läpi näitä käytäntöjä. Jos jotain ongelmia ilmenee, niin sitten niihin puututaan. Edustaja Tossavainen. Yhä enemmän tarpeita raskaisiin. Ne lisääntyvät erityisesti metsätalouden puolella energiapuun käytön lisääntymisen myötä. Edellisen hallituksen linjan mukaisesti myös nykyinen hallitus suunnittelee alemman tieverkon kunnossapidon
lähes täydellistä laiminlyöntiä lähivuosina. Jo nyt korjausvelka on kertynyt liikaa, joten valtion pitäisi päinvastoin panostaa lisää, jotta tiet voitaisiin pitää ajokuntoisina. Kysyn ministeriltä, voitaisiinko alempiasteisten yleisten teiden ja tiekuntien ylläpitämien yksityisteiden kunnossapitoon ja muihin pieniin tierakentamiseen saada rahaa niin, että isot investoinnit taksotettaisiin pidemmälle aikavälille. Tässä oli kai alkuperäisenä aiheena oli elintarvikeasiat ja pyydän, että keskityttäisiin kysymyksissä vanhan tavan mukaisesti siihen teemaan, joka ensimmäisessä kysymyksessä aina nousee. Seuraavaksi edustaja Louhelainen. Maatalousyrittäjien jaksaminen on myös erittäin tärkeä asia. Hiljattain paljastunut vakava eläinrääkkäystapaus kertoo surullista viestiä maatalousyrittäjien ahdingosta, kun terveys pettää tai jaksaminen loppuu. Eräästä suomalaisesta sikalasta löydettiin kuolleena 200 sikaa. Poliisin mukaan siat olivat kuolleet hoidon puutteeseen. Sikalan pitäjä ei kyennyt hoitamaan tilaa eikä ollut pyytänyt apua tilanteeseen miltään taholta. Maatalousyrittäjät ovat monesti ahtaalla tilanhoidon ja liiketoiminnan kanssa. Maatalousyrittäjien henkinen ja fyysinen jaksaminen on joutunut kovalle koetukselle tuotantomenetelmien, työolojen ja tukijärjestelmien muutoksessa. Ne ovat yhdessä kansainvälistymisen kanssa tuoneet alalle uhkakuvia ja aiheuttaneet epävarmuutta. Riittävä työterveydenhuolto ja toimiva maatalouden lomitusjärjestelmä olisivat tärkeä tuki hyvinvoinnin ylläpidossa. Kuinka kysyisinkin arvoisalta ministeriltä, miten tämä asia on huomioitu ja miten hallitus aikoo toimia jatkossa, ettei tällaisia tapauksia tulisi lisää? Eli miten maatalousyrittäjän jaksamisesta pidetään jatkossa huolta? Ministeri Koskinen. Anteeksi, ministeri Risikko. Kuten edustaja tuossa totesi hyvin näistä vakavista asioista, niin nämä on kaikki ihan totta, mitä sanotte, koska tämä on erittäin myöskin tapaturma-altista eli, ja myöskin näitä ammattitautia on hyvin paljon. Mitä me olemme tehneet? Viime kaudella kehitimme nimenomaan sitä työterveyshuoltoa ja nimenomaan tällaista maatalousyrittäjiin tätä laatua kehitetty työterveyshuollossa. Siinä on totta kai vielä aluekohtaisia eroja, mutta tavoite on tietenkin se, että me kaikki maatalousyrittäjät saataisiin sen työterveyshuollon piiriin, koska nyt ei kaikki siinä vielä ole. Ja siihen on erilaisia kannusteitakin sitten luotu, mutta ei valitettavasti kaikki ole sen piirissä. Sitten meillä on käynnistynyt niin kuin myöskin tällainen työ nyt, eli meillä on perustettu ihan työryhmä sitä, että me pohditaan maatalousyrittäjien työuran pidentämistä, mutta kaiken kaikkiaan heidän työhyvinvointiaan osana tätä meidän kaiken kaikkiaan tätä työtä, kun pohdimme työhyvinvointia kaikilla aloilla ja myöskin työurien pidentämistä. Että olemme maa- ja metsätalousministeriön kanssa yhdessä kyllä tässä talkoissa mukana. Edustaja Leppä. Hallituksen toiminta on valitettavasti maaseudun ja maatalouden osalta ristiriitaista. Teillä on tässä hallitusohjelmassanne erinomaiset kirjaukset maaseudun ja erityisesti maatalouden osalta, kannattavuuden parantamisen osalta ja sen toimintaedellytysten parantamisen osalta. Kuitenkin toimenpiteet, varsinkin budjetissa, kehyksissä, ovat aivan toisenlaisia. Miinusta leikkauksia. Samoin erilaisia maksuja korotetaan kaiken aikaa. Lupamaksut 2-3-kertaistuvat teidän päätöksillänne. Kumpaa linjaa te nyt, arvon hallitus, aiotte noudattaa? Tätä hyvää ohjelmaanne ja niitä kirjauksia, joita tässä on, vai sitä toteutettua toimenpiteitä, joita te olette nyt näköjään tekemässä ja tehneet maatalouden osalta? Maatalous on myöskin asia, joka kohentaa ja käyttää luonnonvaroja, jotka vahvistavat meidän omaa vaihtotasettamme, työllisyyttämme ja talouttamme. Korvaavat tuontia. Eikö tälle vihreälle taloudelle nyt pidä antaa mahdollisuuksia eikä leikata? Ministeri Koskinen. Arvoisa puhemies, osa edustaja Levän kysymyksiä taitaa mennä vähän toisille tonteille, mutta minä voin aloittaa, jos joku kokee haluavansa jatkaa, niin sitten voi jatkaa. Se mikä tulee, en ole näet sinänsä ristiriitaa, että maaseutua kehitetään siinä, missä monia muitakin Suomen alueita, ja myös maaseudun kannalta ja kaikkien suomalaisten kannalta on tärkeää, että valtion talous on tasapainossa. Esimerkkinä voisi sanoa, että maatalouden luottokanta on 6 miljardia euroa, jos korkokanta Suomessa yleisesti ottaen nousisi vaikkapa prosentilla, sitten 60 miljoonaa euroa lisää kustannuksia maataloudelle. Eli on kaikkien meidän etu, että valtiontaloutta hoidetaan hyvin, jotta meillä pysyy korkokanta alhaalla, sitä kautta sitä hyötyy myös maatalous. Ja kyllä minä uskon, että vihreät taloilla on olemassa erittäin paljon kysyntää, ja se varmasti kyllä voimistuu, ja sen eteen hallitus tekee monenlaisia toimenpiteitä. Edustaja Leppä.
aivan oikein, ministeri Koskinen, juuri tästä onkin kysymys. Eli se, mitä maaseutu tarjoaa kaiken kaikkiaan tämän vihreän kasvun edellytysten osalta, on merkittävä meidän suomalaiselle kansantaloudelle. Mutta jos te, arvon hallitus, viette siltä mahdollisuuden, myöskin tämä mahdollisuus kansantalouden kohentamiseen ja vaihtotaseen parantamiseen ei mene sen siljän tien. Ja tästä tässä on kysymys. Eli haluan vastauksen siihen, että aiotteko te nyt oikeasti ja kunnolla kohentaa näitä asioita vai jatkaa tällä leikkauslinjalla? Ja tämä on nyt oikeastaan pääministeri ja valtiovarainministerin asia, että kumpi tässä linja nyt voittaa? Se, että leikataan, vai haluatteko antaa mahdollisuuksia kehittämistyön? Pääministeri Katainen. Arvoisa herra puhemies, edustaja Lepän huomio siitä, että kotimaisten tuotteiden kulutus ja käyttäminen vahvistaa vaihtotasetta on täysin oikea. Ja meillä on tässä itse asiassa ruoantuotannossa ylipäänsä maatalouselinkeinoissa paljon mahdollisuutta niin energian puolella tämän perinteisen ruoantuotannon ohella kuin sitten muissa maataloutta tukevissa elinkeinoissa. Mutta niin kuin ministeri Koskinen tuossa totesi, niin mikäli hallitus hoitaisi julkista taloutta huonosti, niin 1% nousu itse asiassa viljelijöiden velka-asemassa nostaisi viljelijöiden velkataakkaa, kuukausittaisia korkokustannuksia merkittävästi ja heikentäisi entisestään maataloustuotannon kilpailukykyä ja ylipäänsä elinvoimaisuutta. Näin ollen hallitus tasapainottaa julkista taloutta ja se suomennettuna tarkoittaa sitä, että me leikkaamme menoja ja me nostamme joitakin veroja, mutta samaan aikaan teemme kansantalouden kasvua kasvattavia toimenpiteitä. Eli ilman näitä leikkauksia ja veronkorotuksia emme pystyisi kantamaan huolta myöskään maatalouden kilpailukyvystä ja elinvoimasta. Edustaja Heikkilä. Arvoisa puhemies. Lähes viidesosa Suomessa syödystä lihasta tuodaan ulkomailta. Joka neljäs tuontikilo tulee Saksasta. Myös Puola, Belgia, Tanska sekä Ruotsi korostuvat sianlihan tuonnissa. Sianlihan tuonti on kolminkertaistunut 15 vuodessa. Suomessa tuottajahinnat ovat pitkään olleet liian alhaisia, samaan aikaan ylituotanto on vaivannut sikataloutta. Tämä on johtanut maatalouden harjoittajien toiminnan loppumiseen ja tuotanto on nyt kääntymässä jyrkkään laskuun. Kotimaiset tuotantomahdollisuudet jatkavat heikkenemistään, kun keskusliikkeet juoksevat edullisemman ulkomaisen lihan perässä. Kotimaisen tuotannon kannattavuus ja tuottajien hyvinvointi ovat koetuksella. Mitä hallitus aikoo tehdä, että tuotanto saadaan tasapainoon ja kotimaisen sianlihan tulevaisuus turvataan? Annetaanko suomalaisten keskusliikkeiden yhä jyrsiä valtiontalouden selkärankaa epämääräisen lihantuonnilla ulkomailta ja Euroopasta? Ja ministeri Koskinen. Herra puhemies, mitä tulee kauppojen toimintaan, niin kilpailutilanteeseen tietysti vastaa ministeri Ihalainen, ja siinä tietysti keskustelua julkisuudessa jo aloitettukin. Lihantuotannon osalta niin Suomessa se, missä on alituotantoa tällä hetkellä, on naudanliha. Eli sianlihan tuotanto ja kulutus on suunnilleen tasapainossa. Suomeen on tuotu sianlihaa, mutta myös Suomesta on viety jonkin verran sianlihaa. Ja samalla tavalla meillä on myös mahdollisuuksia viedä tiettyjä osia sijasta ulkomaille, ja viime syksynä olin Kiinassa allekirjoittamassa sopimusta, mikä mahdollistaisi sianlihan viennin myös Kiinaan, ja ainakin liha-alan toimijat ovat tästä toimenpiteestä erittäin iloisia. Samoin myös broilerituotanto meillä on kohtuullisen hyvin tasapainossa. Eli ongelmia me nähdään tällä hetkellä naudanlihan tuotannossa, eli noissa naudanlihan tuotanto ei ole tarpeeksi kannattavaa, ja siinä mielessä me olemme alituotantoaluetta. Sianlihassa on aina ollut näitä niistä sikasykliä, että mä uskon kyllä, että tässä päästään ja pysytään suunnilleen tasapainossa. Edustaja Autto. Arvoisa herra puhemies, makuasioista ei tietenkään sovi kiistellä, mutta väitän, että sekä makunsa että ravintoarvonsa puolesta parasta kotimaassa tuotettua lihaa on ehdottomasti poron liha. Poron lihasta valitettavan suuri osa viime aikoina on päätynyt petojen suihin, ja kiitän ministeri Koskista ja hallitusta siitä, että olette nyt puuttumassa lisätalousarviossa tähän poromiesten kokemaan tappioon niin, että osoitatte riittävän määrärahan näihin petovahinkokorvauksiin. En kuitenkaan kysy tätä asiaa, koska olette tämän asian ratkaisemassa. Kiitos siitä hallitukselle. Kysyn sellaista asiaa, että kun poron lihaa ei voi markkinoida luomutuotteena, luomu on saanut hyvin vahvan
aseman kuluttajien kulutuskäyttäytymisessä sen osalta, mikä on hyvää ja terveellistä. Kuitenkin samaan aikaan, kun esimerkiksi poronlihaa tai kotimaisia marjoja tai kotimaisten järvien kaloja ei voi luomuna markkinoida, niin vaikkapa Itä-Euroopasta tuotuja marjoja ja niistä tehtyjä keittoja voi markkinoida luomutuotteena, niin mitä hallitus aikoo tehdä joko tämän luomun määritelmän kehittämiseksi niin, että se oikeasti edistäisi kotimaista hyvää ja ravitsevaa? Nyt minuutti on täynnä. Ministeri Koskinen. Arvoisa puhemies, taitaa olla aika vaikea muuttaa luomun säännöksiä ihan sillä tavalla, että porot, jotka vapaasti kulkee siellä laitumilla ja syö mitä tahansa, että ne yhtäkkiä täyttäisi kaikki mahdolliset luomusäännökset. Tietysti toinen vaihtoehto, että jos poroja olisi pelkästään tarhatulla alueella, mistä voitaisiin katsoa, että rehutkin pelkästään tulleet luomurehutuotannon kautta, niin se voisi olla mahdollista. Mä luulen, että ehkä tämä edustaja Auton hyvä ja sinänsä kannattava toive voi olla pikkusen vaikea käytännössä toteuttaa. Edustaja Oinonen. Arvoisa puhemies, palmuöljyn tuontituki jarruttaa kotimaista öljyä valkuaiskasvituotantoa. Kotimaisen energiaomavaraisuuden, kuten rypsin ja turpeen, käytön vaikeuttaminen aiheuttaa suuria kustannuksia Suomelle vuosittain. Brasiliassa tuhotaan kuukaudessa sademetsiä noin 45 000 hehtaarin edestä maailmanlaajuisen teollisuuden hyväksi. Myös rakenteella olevan Uudenkaupungin soijatehtaan mahdollinen tuotanto tuhoaisi omalta osaltaan sademetsiä sen sijaan, että hyödynnettäisiin kotimaassa viljeltyä öljy- ja valkuaiskasvituotantoa. Kysyisin ministeri Koskiselta, kumpi on teidän mielestänne tärkeämpää? Edistää edellä mainitsemaani kotimaista tuotantoa, jonka viljelyllä olisi mahdollisuus lisätä todellista maataloustuloa ja sitä kautta estää valtion velkaantumista, vai jatkaa nykyistä valtion tukemaa palmuöljyn tuontia? Ministeri Koskinen. Niin, arvoisa herra puhemies, en tiedä millä tavalla valtio tukee palmuöljyn tuotantoa, eli paitsi korkeinta investointitukien avulla mahdollisesti joihinkin tehtaisiin, mutta nekään ei ole tuolla meidän ministeriön päätettävissä. Mutta mikä tulee valkuaisomavaraisuuteen, niin siinä mielessä huoli on yhteinen ja aiheellinen. Suomessa valkuaisomavaraisuus on vain noin 20% luokkaa. Ja sitten yritetään hilata ylöspäin, paitsi kansantaloudellisista syistä, myös monista muista syistä. Että rypsistä puristamalla öljyä, niin saadaan öljyä hyvään käyttöön ja sitten lopusta voidaan tehdä rehua. Mutta tällä hetkellä tilanne on vain se, että rypsin tai rapsiviljely ei kiinnostaa viljelijöitä niin paljon, koska viimeiset vuodet ovat olleet aika huonoja satojen kannalta ja tällä hetkellä näyttää siltä, että rypsillä saattaa jopa pienentyäkin. Ja tässä ei pelkkä tukipolitiikka auta, koska niin paljon tukia ei ehkä pysty laittamaankaan, vaan pitäisi saada vähän parempi hinta markkinoilta ja myös pitäisi katsoa se, että millä tavalla voitaisiin kehittää ylipäätään näiden sekä rypsi- että rapsilajien satoisuutta ja tuottavuutta. Ja tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Alatalo. Arvoisa puhemies, kysymys ympäristö- ja asuntoministereille. Hallitus on linjannut, että asuntotuotantoa lisätään erityisesti Helsingin seudulla ja muissa kasvukeskuksissa veronmaksajien ja myös maaseudun ihmisten varoin. Tehdään siis edullisempia asuntoja kaupunkeihin, mutta maaseudulle ei saa rakentaa omalle maalle edes omalla rahalla. Ihmisiä suorastaan pakotetaan muuttamaan asutuskeskuksiin, jossa odottavat segregaatio, vähemmistöryhmien eriytyminen ja viihtyvyysongelmat. Samaan aikaan jotkut kunnat ympäristöministeriön suosituksen kieltävät rakentamista haja-asutusalueella. Näin tapahtuu esimerkiksi Pirkanmaalla, Tampereen Teiskossa, Ylöjärvellä, Kangasalla. Mantrana näillä keskittäjillä on yhdyskuntarakenteen hajautumisen esto. Yliopistotutkimusten mukaan maaseudulla asuminen ei ole sen rasittavampaa kuin kaupunkiasuntojen asuminen ympäristölle. Kysyisin ministereiltä vanhan laulun sanoin, saako sitä pohjan perukalla vielä asua kotonansa, tai saako rakentaa ylipäänsä todellakin joka Niemennotkun ja Saarenmaan tulevaisuudessa, vai loppuuko tämä? Ja ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, ensinnäkin on hyvä todeta, että kyllä me Suomessa saamme vielä, me suomalaiset, päättää aika itsenäisesti, missä me asumme. Joitakin rajoitteita on nykyisen lainsäädännönkin mukaisesti, ja niitä me mielellään kunnioitamme. Mutta sellainen ajattelu, että tämä hallitus olisi maaseudun rakentamista vastaan, se ei kyllä yksinkertaisesti näillä perusteilla, joita edustaja esitti, ole totta.
Eli haluan sillä edustajalle valaa sellaista uskoa, että yhdyskuntarakenteen tiivistäminen on tärkeä yhteiskunnallinen haaste. Me tulemme yhdyskuntarakennetta tiivistämään siellä, missä sitä on. Ja edustajan puheenvuoro viittasi niihin alueisiin, joissa ei ole yhdyskuntarakennetta, ja siellä sitä ei tietenkään voida samassa mittakaavassa tiivistää kuin näillä kaupunkiseuduilla. Siellä se on todellinen ongelma, ja siellä me jatkamme varsin kovinkin keinoin yhdyskuntarakenteen tiivistämistä. Ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Alatalo. Mies, maaseudun tiestö ja liikenne on nyt jo vasta tulessa, mutta eikö maaseutua tulisi kehittää suunnittelemalla eikä kieltämällä? Kun perhe rakentaa omalle maalleen omakotitalon, niin se on yleensä priimaa pukkaa ja ne on myös siinä mielessä puutalot säästävät energiaa. Kun aluerakentaja monistaa taajamaan massatuotantotaloja, niin ovatko ne yhtä laadukkaita ilmaston ja viihtyvyyden kannalta? Ahtaus ja melu ovat myös stressitekijöitä. Ihmettelen myös sitä vanhentunutta visiota ITV-toisesta Suomesta, jossa vain metropolit koetaan taloudellisesti kasvun alueeksi ja sinne väestö keskitetään. Talouden nousu tulee raaka-aineiden jalostamisesta ja uusiutuvasta energiasta, ja niin kuin tässä edustaja Leppä totesi, ja nämä alueet toimivat Ruuhka-Suomen ulkopuolella. Teidän asukasmääriin perustuvat kasvukeskukset on eri asia, kun todellinen taloudellinen nousu tapahtuu. Kysynkin hallitukselta, miten te olette päätynyt näin keskittyneeseen visioon tulevaisuuden Suomesta? Ja mitä tähän sanovat täällä olevat hallituspuolueiden maaseudun kansanedustajat ja pikkukaupunkien kansanedustajat? Ja kysymyksessä taisi olla hallituksen kyselytunti varsinaisesti, ja ministeri Kiuru vastaa. Niin, arvoisa puhemies, vastaan mielelläni tähän kysymykseen, koska se kertoo siitä haasteesta, joka asuntomarkkinoita vaivaa. Meillä on kysyntää valtavasti tiettyillä kasvukeskusalueilla, jossa tarjonta on valitettavasti liian vähäistä. Toisinpäin taas on valtavasti alueita, joissa olisi valtavasti tarjontaa, mutta kysyntä ei riitä täyttämään niitä tyhjiä koteja, jotka sitten kuitenkin siellä on tarjolla. Mulla ei ole ministerinä mahdollisuutta vaihtaa näiden asuntojen paikkoja. Se on aivan mahdotonta, että asuntoministeri ottaisi sieltä, missä on paljon asuntoja, ja vaihtaisi sinne, missä niitä ei ole. Ja toisinkin päin se on aivan mahdoton projekti. Samalla tavalla haluan luoda myöskin uskoa siihen, että meidän täytyy vastata Suomessa niihin kysyntään, jossa on tarvetta asunnoille, siellä pitää rakentaa. Ja myöskin ymmärtää niitä alueita, joissa sitä tarjontaa ei ole. Itse en halua ainakaan millään nähdä, että nämä asiat olisivat toisiaan poissulkevia. Me tehdään asuntopolitiikkaa vahvasti kaikilla suomalaisilla alueilla ja pidetään huolta siitä, että jokaiselle suomalaiselle voisi järjestyä koti vielä kohtuuhintaan. Edustaja Tiilikainen. Puhemies, kunnilla on iso kehittämistehtävä, jota ne hoitaa maankäyttöä ja rakentamista ohjaamalla. Esimerkiksi omassa kotikunnassani kaavoitamme paraikaa esteettömiä senioriasuntoja järvimaisemalle aivan kuntakeskustaan. Kaavoitamme omakotialuetta järvimaisemalla 500 metrin päähän koulukeskuksesta. Tai edistämme uusiutuvaa energiaa kaavoittamalla tuulipuistoa. Jos hallituksen esittämä suurkuntahanke koko maakunnan laajuisesta kunnasta toteutuisi, tuskin nämä hankkeet etenisivät, koska maata on toki muuallakin. Olette aiemmin, arvoisa kuntaministeri, uhanneet, että jos kunnat eivät taivu hallituksen suurkuntaesitykseen, rajoitatte niiden kaavoitusoikeutta. Aiotteko viedä kunnilta niiden kehittämistyökalun rajoittamalla kaavoitusoikeutta, jos, kuten nyt näyttää, suurkuntahankkeen ei kerta kaikkiaan vapaaehtoisin toimin etene? Ja ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies. Todellakin kuntauudistus on juuri tärkeässä valmisteluvaiheessaan, kun olemme saaneet kaikkien kuntien kannanotot ja lausunnot työryhmän ehdotuksesta. Ja voi sanoa, että suuri enemmistö kunnista, noin 85% kunnista, piti erittäin tärkeänä sitä, että kunta- ja palvelurakennetta uudistetaan joko heidän omalla alueellaan tai valtakunnallisesti. Eli uudistuksen tarve on kyllä tiedostettu. Ministeri Kiuru tuossa kuvasi juuri sitä, että miten aluerakenteen muutokset näkyvät eri puolilla Suomea. Ja kyllä ennen kaikkea silloin, jos puhutaan tästä kuntien
kaavoitusoikeudesta, niin keskustelu luonnollisesti kilpistyy juuri kasvaville kaupunkiseuduille. Ja siellä eittämättä on usein tilanne, kun asukasmäärä runsaasti kasvaa ja jokaisella kunnalla on se oma kaavoitusoikeus ja verotusoikeus. Se johtaa helposti siihen tilanteeseen, että kunnat keskenään saman talousalueen sisällä kilpailevat veronmaksupohjasta, eikä välttämättä saada alueen kannalta kaikkein parhaimpia ja tarkoituksenmukaisempia ratkaisuja tehtyä. Ja tältä osinhan kaupunkiseuduilla on nyt jo pitkään pyritty tiivistämään tätä yhteistyötä, mutta on nähtävissä, että aivan riittävästi sillä ei ole saavutettu, ja sen johdosta edelleen täytyy myös kuntarakenneuudistusta viedä erityisesti kaupunkiseuduilla eteenpäin. Edustaja Saarikko. Pohjimmiltaan on kysymys siitä, onko meillä tässä maassa oikeus asua, olla, elää ja yrittää siellä, missä itse parhaaksi katsoo. Hyvin usein poliittisessa puheessa käytämme termiä koko Suomen asuttuna pitäminen, maaseudun asuttuna pitäminen. Pohjimmiltaan on kysymys kuitenkin siitä, että ei yksin asuminen, vaan myös palvelut ja työpaikkoja pitää löytyä. Haluaisin kysyä hallitukselta, miten olette ajatelleet pitää yllä elämisen edellytyksiä koko Suomessa niin, että nuoret ihmiset, jotka lähtevät kaupunkeihin opiskelemaan kotiseudultaan, voisivat kokea mahdolliseksi palata juurilleen. Miten edistätte työllisyyttä ja nuorten ihmisten mahdollisuutta palata kotiseudulleen valmistuttua opinnoista? Pääministeri Katainen. Herra puhemies, oikeastaan keinot on hyvin samankaltaiset kuin mitä useampia vuosia tässä aiemminkin. Eli meillä käytetään erilaisia elinkeinopoliittisia toimenpiteitä tukemaan investointeja sinne, minne investoinnit ovat syntyäkseen. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että kun yrittäjä jossakin päin Suomea aikoo investoida ja investoinnin edellytyksenä on se, että voidaan saada hieman julkista tukea, niin sitä sitten, jos kriteerit täyttyy, niin voi saada. Eli tämmöistä elinkeinopoliittista aluepolitiikkaa harjoitettu Suomessa pitkään ja sitä harjoitetaan edelleenkin. Tämä on yksi keskeinen asia. Toinen on sitten oppilaitosten laadukkaana pitäminen ja se tietysti mahdollistaa sen, että ihmisillä on ylipäänsä mahdollisuus saada palveluja. Mutta jokainen tietysti viime kädessä sitten arvioi omalta kohdaltaan sen, että millainen on työmatka, missä haluaa asua ja missä käydä töissä. Tämä talouden rakenne on muuttunut ja tulee tästäkin eteenpäin muuttumaan ja työpaikat vaihtelee paikkaa ja ihmisten mieltymykset muuttuvat. Mutta näillä keinoilla, osaamisen satsaamisella ja elinkeinopolitiikalla pystytään koko Suomea tukemaan. Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, tämä hallitus harrastaa keskittämispolitiikkaa monella tavoin. Polttoaineverojen nosto, kiinteistöverojen raamituksen kohottaminen, tiestön heikkeneminen, mikä vaikuttaa myös maatalouteen, niin kuin edustaja Tossavainen edellisessä kysymyksessä sanoi, niin kaiken kaikkiaan kuntien taloutta kiristämällä ja aiheutatte tietynlaisia kuntien pakkoliitoksia, niin miten te aiotte vastata maaseudun autioitumiseen? Nimittäin tämä autioituminen vaikuttaa paitsi maaseudun elintarviketuotannon toimimiseen, huoltovarmuusasioihin, myös matkailuun ja yleensäkin Suomen maineeseen puhtaana maana. Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, tuossa äskeisessä vastauksessa jo itse asiassa tuli jonkun verran käytyä sitä läpi. Työpaikat vaihtuvat ihan sen takia, että yrityspuolella on ihan normaalia evoluutiota osin. Maataloudessa tapahtuu rakennemuutosta, eli tänä päivänä ei ole yhtä paljon maanviljelyksen parissa työtä tekeviä kuin oli parikymmentä vuotta sitten. Ja ihmisten mieltymykset muuttuvat, eli hallitus ei yksin pysty vaikuttamaan siihen, missä työpaikkoja syntyy. Eli että oli mikä hallitus hyvänsä, niin me emme voi tasaisesti perustaa yrityksiä veronmaksajien rahoilla työllistääksemme ihmisiä. Niitä syntyy eri puolille jotta niitä voisi syntyä todella eri puolille Suomea, mikä on edellytys sitten ihmisten vapaalle valinnalle asunpaikassa suhteen, niin sitä varten meillä on erilaisia elinkeinopoliittisia tukijärjestelmiä, jotka osaltaan sitten vaikuttavat tähän positiivisella tavalla. Edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, haja-asutusalueen rakennuslupa
käytännöistä ja hakuprosesseista on tullut varsin negatiivisia ristiriitaisia viestejä niin asuntorakentamisen kuin tuotantolaitosrakentamisen osalta. Ja jopa sellaisia, että kun näitä prosesseja on käynnistetty, niin rakennusluvan hakijalta tiedustellaan tarpeita terveyspalveluihin tai ikääntymisen myötä aiheuttuvien palveluiden tarpeisiin. Tämä on täysin asiatonta toimintaa. Asunnon rakentaminen on aina toimeliaisuuden ja kasvun merkki. Ja viranomaistoiminnan ja poliittisen toiminnan pitäisi tietysti tukea tätä kasvua ja toimeliaisuutta. On käynyt ilmi, että jopa ELY-keskukset ovat ottaneet valittajan roolin joissakin prosesseissa, joissa kunta on ollut viemässä hankkeita eteenpäin. Onko hallitus tietoinen näistä ongelmista ja mitä hallitus aikoo tehdä, jotta viranomaistoiminta tukee kasvua ja toimeliaisuutta eikä ole jarruttamassa sitä? Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, on totta, että meillä on hyvin subjektiivistakin tulkintaa siitä, mitä yhteisesti on sovittu. Olen saanut samankaltaisia viestejä ja nyt 10 kuukauden aikana, niin totta kai olen omalta osaltani ajatellut, että jotakin tarttisi tehdä. Me olemme aluehallintoviranomaisten kanssa käyneet jo sekä yksittäisissä tapauksissa neuvotteluja, mutta myöskin laajemmalla joukkueella olen aluehallintoviranomaisille kertonut siitä ongelmasta, että eri alueilla meillä saattaa tulkintakäytännöt vaihdella. Toisaalta laki kuitenkin myöskin rakennustarkastuksen suhteen esimerkiksi yksiselitteisesti alueittain ja kunnittain tulee käytännössä hiukan vaihtelemaan siitä riippuen, missä kunnassa asukas asuu. Nämä ovat kaikki niitä suuria haasteita, joita me omalta osaltamme joudumme linjaamaan ja miettimään, että voiko näin jatkossa ihan toimia vai pitäisikö tähän laajemminkin puuttua. Tästä asiasta kuitenkaan ihan suoranaisia hallitusohjelman kirjauksia on täynnä. Edustaja Kuusisto. Arvoisa puhemies. Erittäin hyviä kysymyksiä, mutta olisin kysynyt vielä meidän ministeri Kiurulta, että miten voidaan tarjota ja pystytään vastaamaan monipuoliseen asuntotuotantoon, että tällä hetkellä kumminkin tiedetään, että meillä ei ole riittävästi vuokra-asuntoja, meillä on paljon asunnottomia, eli tarvitaan selkeästi lisää vuokra-asuntoja, jotta sitten taas työnantajilla olisi työntekijöitä. Ja kyse on varmasti lähinnä täällä pääkaupunkiseudun kunnissa. Ja ministeri Kiuru. Niin, arvoisa puhemies, ongelman ydin on se, että kohtuuhintaista asuntotuotantoa ei ole riittävästi. Olen erittäin huolissani, kun katson sitä 2000-luvun kehitystä. Ei se kyllä paljon mairittele myöskään suomalaisia päättäjiä siitä, että me emme ole nähneet, kuinka asuminen on kallistunut merkittävällä tavalla. Me olemme rakentaneet vain muutamia satoja normaaleja vuokra-asuntoja pieniä keskituloisille. Se on erittäin suuri hätähuuto, koska myöskin tällä Suomella pitää olla sellainen pääkaupunkiseudun veturi, johon on jokaisella työntekijällä esimerkiksi palvelualalle varaa tulla töihin. Olen itse henkilökohtaisesti siitä erittäin huolissani, mutta voin myöskin sanoa, että me olemme ryhtyneet toimenpiteisiin. On siirrytty sanoista tekoihin. Me olemme lisänneet merkittävästi asuntokannan volyymia. Me rakennamme tänä vuonna näiden muutamien satojen sijasta pyrimme rakentamaan 3500 vuokra-asuntoa koko Suomeen. Se kertoo kaiketi siitä, että tahtotila on nyt osoittautunut myöskin käytännössä ihan oikeasti teoiksi. Ja kiitän kyllä edustajaa siitä myöskin, että otatte sen esiin, että kohtuuhintaista asumista täytyy kerta kaikkiaan rakentaa enemmän Suomeen. Ja ei ole enää paluuta niihin aikoihin, että markkinat hoitavat. Edustaja Komi. Pääministeri viittasi tuossa siihen, että ihmisten mieltymykset vaikuttavat siihen, missä he haluavat asua. Viimeaikaiset tutkimukset osoittavat kuitenkin, että aika moni haluaisi asua maalla. Asumisen mahdollisuudet myös haja-asutusalueilla, liikenneyhteydet, palvelut, kaikki ne vaikuttavat myös siihen, saavatko maaseutukuntien tai seutukuntakaupunkien yritykset työvoimaa. Ja yksi osa näitä palveluita ovat myös pienet lukiot. Meillä on vajaa 400 lukiota Suomessa ja niistä alle 100 opiskelijan lukioita on myös noin 100, eli neljäsosa. Nyt hallitus on kaavailemassa kuitenkin poistaa pienten lukioiden valtionosuuksia
ja sitä kautta todennäköisesti aiheuttaa myös sen, että tämä palvelutarjonta tulisi vähenemään, ja se vaikuttaisi osaltaan myös siihen halukkuuteen ja mahdollisuuteen muuttaa maalle. Ei ole kyse pelkästään pienistä lukioista, vaan on kyse myös siitä, että laadukasta, tasapuolista opetusta joka puolella Suomea saadaan myös yläkouluissa. Pienillä lukioilla on paljon yhteistyötä niin tilojen kuin opettajan resurssien osalta pienten lukioiden kanssa. Ja ministeri Gustafsson. Arvoisa puhemies, hallitusohjelman mukaan vuoteen 2015 mennessä on tarkoitus säästää 30 miljoonaa euroa lukioista. Olen todennut jo aiemmin julkisuuteen sen, että tätä säästöä ei tulla tekemään poistamalla mekaanisesti niin sanottu pienten lukioiden lisää. Hallitus tietää sen, että on tärkeää, että meillä on Suomessa lukioverkko, joka nuorten kannalta on sellainen, että matkat ja etäisyydet eivät muodostu kohtuuttomaksi. Ja tästä tulen myöskin opetusministerinä pitämään kiinni. Kuitenkin tosiasia on se, että viimeisen 8 vuoden aikana, keskustajohtoisen hallituksen aikana, maasta on poistunut 800 peruskoulua, lähikoulua. Meillä on tällä hetkellä lukioita Suomessa 393 kappaletta. Meillä on viimeisen 4 vuoden aikana poistunut noin 10 lukiota. Et meillä on verrattain tiheä lukioverkko. Se on tärkeä ja arvokas, mutta sitä ei olla sillä tavalla keventämässä tai lopettamassa. Arvoisa ministeri. Joka olisi vastuutonta sivistyspolitiikkaa. Kiinnitän huomiota tähän minuutin aikarajoitukseen, että pidetään siitä kiinni sekä edustajien että ministeriiden toimesta. Edustaja Rantakangas. Puhemies, tämä alkuperäinen kysymys oli hallituksen keskittämispolitiikan tuhoisa vaikutus Suomelle. Pääministeri vastasi erittäin rakentavalla ja sopua hakevalla tavalla. Sitä pitää kiittää, mutta kun katsoo niitä käytännön toimenpiteitä, niin kyllä joutuu sanomaan, että hallitusohjelman hyvätkin kohdat vesittyvät, kun katsotaan kehyspäätöksiä ja budjetteja. Eli juuri ne aluekehitykseen vaikuttavat tekijät, eli liikenneverkoston kunto, osaamisverkoston kattavuus ja taso sekä valtion ja kuntien palveluverkko. Näissä kaikissa te toteutatte politiikkaa, joka keskittää, siirtää voimavaroja keskuksiin, kasvukeskuksiin. Ja tällä te annatte myöskin elinkeinoelämälle selvät nuotit ja viestit, minne kannattaa investoida. Eli tämä valtion politiikan tuloksena moninkertaistuu nämä negatiiviset vaikutukset suomalaisen maaseudulle, kun te näytätte esimerkkiä. Vetäydytte maaseudulta, maakunnista ja keskitätte. Puhutte kauniisti ja rakentavasti. Minäkin päätän tämän lopuun rakentavasti. Me tarjoamme yhteistyötä, mutta me edellytämme myöskin sananmittaista toimintaa käytännön politiikassa. Ja minuuttikin tuli täyteen. Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, edustaja Rantakangas toisti kysymyksessään useampaan kertaan hallituksen keskittämispolitiikka. Hallitukselle ei ole semmoista politiikkaa. Mikäli olisi, niin me kyllä se kerrottaisiin. Ei kannata ollenkaan niin kuin epäillä, etteikö hallitus kerro, mitä se tahtoo. Me kerromme hyvin avoimesti sen, mitä me tahdomme. Te mainitsitte tuossa useamman hallinnonalan, jonka kohdistuvia leikkauksia arvioitte, että niillä on negatiivinen vaikutus. Kyllä minä sen tunnustan, että menoleikkauksilla on aina johonkin negatiivinen vaikutus. Samoin joidenkin verojen korotuksilla on aina negatiivinen vaikutus. Miksi näitä tehdään? Siksi, että velkaantuminen saadaan taitettua, että Suomi olisi hyvinvointiyhteiskunta myös jatkossa. Mitä tulee sitten tähän maaseudun elinvoimaisuuteen ja kilpailukykyisyyteen, niin tänä päivänä, kun liikenneratkaisuja jatkuvasti joka tapauksessa kehitetään, niin kun Kuopion torilta lähtee ja ajaa 15 minuuttia, on täysin maaseudulla, kun tästä talosta lähtee tuonne länteenpäin, niin ei ole vielä Suomen ojalla. Eli ihmisten liikkuvuus lisääntyy hyvien liikenneyhteyksien vuoksi ja asuinympäristöjä etsitään erilaisista olosuhteista. Eli ei tämä niin synkkää ole kuin mitä te näette. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Kauma. Arvoisa puhemies, kotitalouksien velkaantuminen on puhuttanut ja pelottanutkin talouskriisin aikana.
Kotitalouksien velan määrä suhteessa vuosittain kotitalouksien käytettävissä oleviin tuloihin on kasvanut jatkuvasti ja on nyt keskimäärin 114%. Tilastokeskuksen mukaan velkamäärä on kaksinkertaistunut 14 vuodessa. Finanssivalvonta on ohjeistanut pankkeja antamaan asuntolainaa korkeintaan 90% ostettavan asunnon hinnasta, mutta tätä ei yleisesti noudateta. Nyt Suomen Pankki on ehdottanut, että tästä 90% säännöstä muodostettaisiin lainsäädäntö velkaantumisen kehityksen estämiseksi. Asiantuntijat eivät ole yksimielisiä velkaantumisen vaaroista, sillä velkaantumisaste on kuitenkin suhteellisen alhainen verrattuna muihin Pohjoismaihin. Esimerkiksi Ruotsissa velkamäärä on noin 1,5-kertainen ja Tanskassa lähes 2-kertainen. Kysyisin valtiovarainministeri Urpilaiselta, ovatko suomalaiset mielestänne liian velkaantuneita asuntolainojensa takia ja pitäisikö lainojen antamiseen säätää tiukemmat ehdot? Ministeri Urpilainen. Arvoisa puhemies, niin kuin edustaja omassa puheenvuorossaan totesi, niin velkaantumisaste Suomessa on kohonnut. Toki edelleenkin kansainvälisesti verrattuna tuo velkaantumisaste on vielä Suomessa kohtuullinen. Noin 3/4 kotitalouksien luotosta ovat asuntoluottoja, ja ehkä se kehitys, josta voi olla hieman huolestunut, on juuri suurten asuntoluottojen määrän kasvu. Eli ensiasunnon ostajat ottavat entistä suurempia asuntoluottoja tänä päivänä, ja ylipäänsä suurten yli 250 000 € olevien asuntoluottojen osuus on kasvanut, ja ehkä tästä voi olla myöskin huolestunut. Mielestäni tuo Suomen Pankin ehdotus siitä, että lainsäädäntömuutoksia pitäisi tehdä, jotta pankit noudattaisivat tuota 90% rajaa nykyistä paremmin, on mielestäni mielenkiintoinen ja aion siitä käydä myöskin keskustelua ensi viikolla Suomen Pankin kanssa. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Kauma. Arvoisa puhemies. Merkittävin ongelma suomalaisten kotitalouksien velkaantumisessa tuntuu olevan suurten velkamäärien keskittyminen suhteellisen pienelle joukolle. Suomessa on 66 000 kotitaloutta, jolla on velkaa yli 5 kertaa enemmän kuin heidän käytettävissä olevat vuositulonsa. Positiivisessa luottorekisterissä on mahdollisten maksuhäiriöiden lisäksi tiedot henkilön ottamista lainoista ja siitä, kuinka hän on pystynyt niistä suoriutumaan. Sen vuoksi se antaisi lainanantajalle paremman valmiuden arvioida asiakkaan riskitasoa ja parhaimmillaan ylivelkaantuminen voitaisiin välttää ajoissa. Kysyisin nyt ministeri Henrikssonilta, miten suomalaisten velkaantumista pitäisi mielestänne hillitä ja voisiko esimerkiksi positiivisen luottorekisterin muodostaminen olla avuksi ylivelkaantuneisuutta vastaan? Ministeri Henriksson. Puhemies, meillä on hallitusohjelmassa selvä kirjaus siitä, että selvitetään positiivisen luottorekisterin perustamista Suomeen. Se liittyy juuri tähän ongelmaan, ylivelkaantumisen ongelmaan ja varsinkin pikaluottoihin. Ja nyt tällä hetkellä tilannehan on se, että oikeusministeriön työryhmä on tehnyt hyvän esityksen pikaluottojen tiukentamisesta ja se mietintö on nyt lähtenyt lausuntokierrokselle. Tämän lausuntokierroksen jälkeen niin tullaan myös arvioimaan sitä, että tarvitaanko positiivista luottotietorekisteriä, minkälainen se sitten olisi ja kuka maksaisi. Mutta erittäin tärkeä ja ajankohtainen kysymys. Edustaja Martti Korhonen. Arvoisa herra puhemies, kysymyshän on todella vakava ja kannattaa suhtautua siihen siitä näkökulmasta. Mutta minun mielestä tässä voisi meillä yhteiskunnan sisällä käydä tämmöinen moral hazard-keskustelu lähinnä suhteessa pankkeihin. Tässä on tapahtunut sellainen kehitys nimenomaan liittyen tähän asuntopolitiikkaan, että lainaajat on pidentyneet, korkotasot on laskenut, mutta samanaikaisesti asuntojen markkinahinnat on karaneet. Ja jotenkin se korreloi nyt tätä maksuaikaa nimenomaan asuntolainan puolella. Se ei ole hyväksyttävää, koska siinä riskit liittyy todella suuriin yksittäisen henkilön kannalta, mutta myös kansantalouden kannalta. Mutta toinen hyvin mielenkiintoinen kysymys on tietenkin se, josta valtiovarainministeri voisi vähän avata, että mikä on yrityksien velkatilanne tällä hetkellä, koska siitähän me 90-luvun lamaan mentiin, ei kansalaisten kautta, yksittäisten pankkiasiakkaiden kautta, vaan nimenomaan yrityksien kautta. Ja se on se, jonka pitää kyllä hälytyskelloja myös soittaa, jos tällaista tilannetta on lähtemässä tai näkymässä. Ministeri Urpilainen. Arvoisa puhemies. Minulla on se käsitys, että tällä hetkellä yritysten
velkaantuneisuus ei ole mikään erityisen suuri ongelma. Tuohon äskeiseen keskusteluun palaisin vielä sen verran, että kyllä jokaisen kotitalouden tulee mitoittaa oma lainansa niin, että siinäkin tilanteessa, kun korkotaso, joka nyt on poikkeuksellisen alhainen, lähtee jossain vaiheessa todennäköisesti nousemaan, niin siitä asuntoluotosta siinäkin tilanteessa selvitään. Eli vaikka pankeilla on tässä oma vastuunsa, siitä olen edustaja Korhosen kanssa samaa mieltä, niin kuitenkin viime kädessä jokaisen asuntolainan ja ylipäänsä luotonottajan pitää kantaa itse vastuunsa siitä, että tuosta luotosta tullaan selviämään. Ja tässä ehkä vetoaisin myöskin kotitalouksiin eri puolilla Suomea. Edustaja Martti Korhonen. Arvoisa herra puhemies, totta kai se näin on, mutta tämähän menee nyt ristiin sen kanssa, että pankeille ollaan säätämässä velvollisuutta, että ei saa antaa 90% enempää siitä markkina-arvosta. Mutta jos siellä korkotason nousu lähtee liikkeelle, niin sitä ei huomioida ollenkaan sitten tässä arvioinnissa. Ja se pitää myös tietenkin katsoa, että se siellä on, koska yksittäinen kansalainen ei aina tiedosta kaikkea. Me nähtiin se 90-luvun laman sillä alkupuolella. Mutta se iso kysymys on tämä moraalikysymys, että mihin tässä niin kun lähdetään menemään ja mikä se suunta kaiken kaikkiaan on. Amerikan pankkikriisi aiheutti nimenomaan moraaliton toiminta. Samoin se aiheutti Suomessa 90-luvun lamaan. Ja kyllä sieltä jotakin oppia pitäisi ottaa ja siitä syystä olisin edelleen sitä mieltä, että käydään ne yritykset läpi ja katsotaan se yrityspuoli ja käydään pankkien kanssa tämä yhteiskuntakeskustelu. Oletteko te samaa mieltä? Ministeri Urpilainen. Puhemies, Suomihan on korostanut tämän eurokriisin hoidossa pankkien ja sijoittajien vastuuta ja olen edustajan kanssa samaa mieltä siitä, että on syytä ehkä käydä myöskin tässä tilanteessa, kun nähdään, että kotitalouksien velkaantuneisuus on selkeästi lisääntynyt, niin myöskin pankkien kanssa sitä keskustelua, että myönnetäänkö liian suuria asuntoluottoja tällä hetkellä liian helposti. Ja juuri tästä syystä vastasin aikaisemmin edustajan kysymykseen, että tuo Suomen Pankin huoli, joka tällä viikolla esiin tuotiin, on mielestäni otettava vakavasti. Ja kun ensi viikolla olen tapaamassa Suomen Pankin edustajia muista syistä, niin aion tämän asian myöskin läpikäydä, että onko meillä syytä myöskin lainsäädäntöä tältä osin muuttaa, vaikka tämä asia itse asiassa ministeri Häkämiehen toimialaan kuuluukin, niin uskon, että tästä voimme yhteistyössä keskustelua Suomen Pankin kanssa käydä. Edustaja Tuupainen. Arvoisa herra puhemies, pääministeri totesi tuossa äsken, että hallituksen toimenpiteen saadaan Suomen valtion merkittävän suuri velka niin katettua. Mutta kuinka se käy suomalaisen kansalaisen? Hallitusohjelmassa todetaan, että velallisten korkovähennys vähenee tänä vuonna 15%, kahtena seuraavana vuonna 5%, eli 3 vuoden aikana 25%. Ja tämähän on poissa kansalaisten verovähennyksistä, eli verotuksen määrä nousee ja käteen jäävä netto kuukausittain vähenee. Kuinka yksittäinen kansalainen selviää tulevaisuus eloista ja onko hallituksen tarkoitus jatkaa myöskin 2015 jälkeen tätä huonoa systeemiä? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, edustaja Tuupainen käsittelee nyt asuntolainojen korkovähennyksen pienentämistä. Eli tämä on yksi osa talouden tasapainotustoimia. Eli korkovähennystä, verovähennysoikeutta pienennetään siitä, mitä se on tähän mennessä ollut. Ja tämä on ihan tavanomainen talouden tasapainotustoimenpide. Nämä toimenpide ei aja ketään velkavankeuteen, mutta haluaisin kyllä yhtyä siihen, mitä valtiovarainministeri tuossa sanoi, että kun me kaikki suomalaiset olemme ihmetelleet sitä, että miten joku valtio on hoitanut asiansa niin, että on pyytänyt käsiojossa rahaa sijoittajilta ja sijoittajat ovat niille antanut sitä, niin mä toivoisin, että nyt jokainen fiksu suomalainen ajattelee itsessä niin, että pelataan nyt varman päälle. Ei oteta liian suuria lainoja, että siinäkin tapauksessa, että minusta riippumattomista syistä korot nousee, niin mä pystyn aina suoriutumaan siitä, että vastuullinen kansalaisuus kunniaan tässäkin asiassa. Edustaja Kalmari. Herra puhemies, kun EU:hun liityttiin, keskusta varoitti siitä, ja Niinistö ja Lipponen, tai euroon kun liityttiin, Niinistö ja Lipponen sinne halusi meidät viedä, ja nyt useat talousasiantuntijat ovat todenneet, että tämä ei viisasta ollut, mutta ainoa hyvä, mitä sieltä on tullut, on todellakin se, että korot ovat aika matalalla olleet. Jos tämä kriisi, mitä emme tietysti toivo, lähtisi tästä leviämään, korot saattavat nousta yllättävänkin paljon.
Mitä silloin tapahtuu suomalaisille yrityksille? Olisiko mahdollista, että nyt etukäteen jo mietittäisiin, että yrittäjille jäisi edes oma katto pään päälle, jos vaikeita tilanteita tulee? Tätä Suomen yrittäjät ovat toivoneet pitkään, sitä, että olisi oikeus henkilökohtaisesti säilyttää oma asunto vaikeiden tilanteiden tullessa. Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, ministeri Häkämies ei ole paikalla, jolle tuon, hän on vientiä edistämässä Kiinassa, mutta jolle tuo itse kysymys koskee, mutta tämä on hyvä tiedostaa, että näin ennätysmatalat korot eivät ole saavutettu etu. Ei tarvitse olla kovin suuri talouden asiantuntija voidakseen todeta ihan kohtuullisella varmuudella, että korkotaso tulee tästä nousemaan. Mut me oikeastaan enemmän, ja tämä pitää ottaa yrityksissä huomioon, yrittäjien investointipäätöksissä huomioon, samoin kuin ihan kotitalouksien kohdalla. Minua tällä hetkellä huolestuttaa se vielä enemmän, että yritykset, jotka haluaisivat investoida, haluaisivat kasvattaa toimintaansa, niin eivät meinaa saada rahaa, kun marginaalit kasvavat. Siitäkin huolimatta, että Suomi on maa, joka maksaa Euroopan toiseksi alhaisinta valtionvelan korkoa. Ajatelkaa, meillä on alle 2% valtionvelan korko 10-vuotisessa valtion lainapaperissa. Se on uskomattoman hieno saavutus ja tilanne. Ja siitä huolimatta yritysten marginaalit nousevat, ja tämä estää meidän talouskasvun toteutumista. Tämä on sellainen asia, jota meidän pitää Eurooppa-tasolla käydä läpi, mitä voisimme tehdä, jotta rahoitus normaalille julkisille investoinneille voisi tulla. Ja tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Kiljunen. Arvoisa herra puhemies, päihteiden käyttö Suomessa on vakava ongelma. Se aiheuttaa suuria vahinkoja ja kärsimyksiä sekä käyttäjälle itselleen, hänen lähimmäisilleen sekä myös täysin ulkopuolisille ihmisille. Päihdeongelma on valitettavasti myös liikenteessä. Tänäkin keväänä on uutisoitu useita pahoja rattijuopumustapauksia, joista pahimmat ovat johtaneet viattomien ihmisten kuolemaan. Kyse on toisaalta puutteellisesta päihdehoitojärjestelmästä ja tuesta, mutta ensisijaisesti kyse on kuitenkin ihmisten asenteista. Ihminen tekee oman valinnan, kun hän tarttuu rattiin juopuneena. Alkoholin käyttö liikenteessä tulisikin tuomita tiukasti ja yhteiskunnan tulisi antaa vahva viesti siitä, että ajaminen ja alkoholi eivät sovi yhteen. Kysynkin ministeri Kyllöseltä. Olette puhuneet siitä, että liikenteen promilleraja tulee pudottaa nykyisestään. Aikooko hallitus toimia asiassa konkreettisesti, jotta alkoholin käyttö liikenteessä vähenisi? Ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, edustaja Kiljunen nosti äärimmäisen tärkeän kysymyksen esille. Valitettavia uutisia olemme kuulleet viimeistenkin viikkojen aikana. Tänä keväänä ja viimeistään syksyn aikana hallitus tulee käymään keskustelun liikenneturvallisuuden periaatteista ja tekemään periaatepäätöksen, jossa linjataan yhteisesti myös tätä promille-asiaa. Joten kehotankin kaikkia edustajia valppauteen ja edunvalvontaan omalta osaltaan omissa ryhmissään siitä, että minkälaiseen linjaukseen hallitus promille-keskustelussa tämän vuoden aikana loppupelissä päätyy. Edelleen ajan vahvasti sitä mallia, että nollatoleranssi liikenteessä on se ainoa, joka on oikea viesti kansalaisille, että alkoholi ja liikenne ei sovi yhteen. Me teemme erittäin vahvaa yhteistyötä oikeusministeriön, sisäministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön kanssa tämän vuoden aikana siitä, että me löydämme yhteisesti ne ratkaisut sekä alkoholiongelman hoitamisen osalta, mutta ennen kaikkea sitten myös liikenneturvallisuuden kehittämisen osalta. Siihen tarvitaan koko meidän joukkuetta ja uskon, että meillä on riittävän leveät hartiat sitä työtä yhdessä tehdä. Ja tämä kysymys jatkuu jossain toisessa yhteydessä, koska tässä on vielä muutama kysymys, jotka on syytä lyhyesti esittää. Tämä kysymys on tällä erää siis käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Myllykoski. Arvoisa herra puhemies, Suomen korkeakoulujen hallintojen uudistuksesta on kulunut 2 vuotta ja ollaan saatu uunituoreet raportit siitä, että kuinka tämä uudistaminen on onnistunut. Vaikutukset näkyvät strategisen ohjauksen ja toiminnan johtamisen vahvistumisena
ja sidosryhmätyöhön on päästy paremmin pureutumaan kiinni. Toisaalta tutkimukseen liittyen tulos tuo esille henkilökunnan huonon jaksamisen. On todettava, että jos 3/4 korkeakoulujen työntekijöistä pitää uutta henkilöstöpolitiikkaa jokseenkin tai täysin epäonnistuneena, tulos ei voi olla vaarantamatta jatkossa opetuksen tasoa meidän korkeakouluissa. Arvoisa puhemies, kysynkin, että mihinkä toimii hallitus ryhtyy, jotta tämä henkilöstön kurja tilanne voidaan nopeasti oikaista, ja samalla, mitenkä tästä otetaan opiksi, ettei ammattikorkeakoulu uudistuksessa käy samalla tavoin? Ministeri Gustafsson. Arvoisa puhemies, reagoin välittömästi tähän arviointitulokseen, kun sen kuulin. Siis on selvää, että henkilöstön hyvinvointi ja hyvä henkilöstöpolitiikka on tärkeää kaikilla koulutustasoilla, kaikilla koulutusasteilla. Meillä on tällä hetkellä juuri käynnistynyt opetus- ja kulttuuriministeriön ja yliopistojen välillä sopimusneuvottelut, ja olen edellyttänyt, ja se on yhdessä tietysti virkamieskunnan kanssa todettu, että tämä henkilöstön asema ja viihtyvyys otetaan vahvasti näissä neuvotteluissa esille. Tämän huonohkon tuloksen taustatekijöinä tietysti on tämä uusi yliopistolaki, joka on tuonut tietynlaista ikään kuin uutta ilmiötä ja vaikutuksia henkilöstöpolitiikkaan, mutta se tulos oli sen verran dramaattinen, että se ei tätä selitä, vaan tähän pitää käydä vahvasti kiinni. Lisäkysymys tähän aiheeseen, edustaja Haapanen. Niin, arvoisa puhemies, jatkan samasta aiheesta. Eli myös opettajien ja henkilökunnan hyvinvointi heijastuu opiskelijoihin, heidän osaamisensa ja sitä kautta laajemminkin yhteiskuntaan. Näkeekö opetusministeri paineita yliopistolain muuttamiseen tämän opetusministeriön tilaamaan selvityksen pohjalta, ja kuinka muilla tavoin opetusministeri näkee, että voisimme lisätä viihtyvyyttä oppilaitoksissa sekä henkilökunnan että opiskelijoiden osalta? Ministeri Gustafsson. Arvoisa puhemies, kaksi asiaa ja näkökulmaa tulee tietysti heti mieleen. Ja se kaikista tärkein on tietysti korkeakoulujen johdon, opettajien ja henkilöstön vuorovaikutuksen lisääminen sen kaikilla muodoilla ja tasoilla. Toinen asia, josta paljon yliopistomaailmassa on keskusteltu, on tämä palautejärjestelmä, joka monissa tiedekorkeakouluissa on hyvinkin toiminnassa, jolloin se välitön opiskelijoiden palaute myöskin arvioidaan ja ryhdytään korjaaviin toimenpiteisiin. Ja tämä keskustelu jatkuu myös varmaan jonain toisena päivänä kuin tänään. Ja viimeinen kysymys tällä kyselytunnilla, edustaja Palm. Arvoisa puhemies, te oikeusministeri Henriksson esititte Kuopiota yhdistetyn Itä-Suomen hovioikeuden sijaintipaikaksi. Esitys poikkesi ennakkoselvitystä ja korkeimman oikeuden emerituspresidentin Leif Sevunin johtaman toimikunnan näkemyksistä, jonka mukaan Kouvola on oikeudelle sopivin paikka. Ministerin perustelujen mukaan Kuopion sijainti kartalla vaikutti päätökseen. Tämä perustelu ontuu ottaen huomioon Kouvolan aseman Itä-Suomen risteyspaikkana päivittäisine hyvine yhteyksineen. On myös huomattavaa, että maantieteellinen keskiö alueillamme Itä-Suomessa on Joroisissa ja väestömäärän mukaan painoitettu keskiö Mikkelissä. Onko taustalla karttaperusteiden lisäksi jotakin muita erityisperusteita päätökselle vastoin asiantuntijaselvityksiä? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, ymmärrän erittäin hyvin, että Kouvolassa ja Kouvolan seudulla Kymilaaksossa ollaan erittäin pettyneitä. Tämä päätökseni, linjaukseni nojautuu tähän Leif Sevunin johtaman toimikunnan mietintöön,
kaikilta muilta osin kuin että päädyin siihen, että Kuopio olisi kuitenkin se paras sijaintipaikka hovioikeudelle. Ja se perustelu sille on yksinkertainen. Se on tämän näköinen, se on Suomen kartta. Minun mielestäni olisi jäänyt valtavan iso tyhjö Itä-Suomeen, jos Kouvolan ja Itä-Suomen hovioikeuden yhteinen sijaintipaikaksi olisi tullut Kouvola. Ja tämäkin keskustelu varmasti jatkuu, mutta ei tänään enää tällä kyselytunnilla. Tämän kyselytunnin aiheet on käsitelty. Kyselytunti on päättynyt. Siirrytään päiväjärjestyksen muihin asioihin. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on perustuslakivaliokunnan mietintö 4. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Edustaja Maijala.